huonointa, mitä mä oon. Ja siellä nyt on taas jossain pystyssä sitten yksi. Nyt lyöt supermiekalla. Herran jumala, kun tää, sä et käytä niitä. Sit garu. Okei. What? Varma sen sieltä tuli. Kyllä niitä nyt puskee joka suunnasta. Saatanan Cerberus. Kyllä niinku Illusivmanilla jossain vaiheessa pakko loppua miehen. Älä lyö sitä sinne, saatan. Voi herranjumala, se kerkes. Totta kai se kerkes. Miksei ois kerran? Mulla on granaatit loppu. Eat shit and die. Mikäli sopii, armon herraseni. Kyllä bugitaan, se tulee mitään jakoa. Jos mä oon tollasii. Yeah, buddy. You're clear. Go. Kenen menee tuolla? Ah, siellä vilkkuu, mikä hakee varmaan panoksia. Reinforcements are moving in to secure the evac route. Good work, everyone. I'll pick you up at the LZ, Commander. Oliko tää niinku kahden siviilin tähden me tultiin tänne ja sille? Älä nyt vielä, mä tsekkaan tää alueen nyt kokonaan. Mä haluan tota niin... Panssarit mua kiinnostaa ihan tosissaan, jos täällä olisi jossain... Jossain tota noin niin... Panssareita. Tai aseita. Tai jotain kivaa, ekstraa, löydettävää. Kannattaa aina tutkia nämä paikat. Medigeeliä. Salvage. Hop! Täällä missään. Tää kyllä näyttää vähän siltä, että tää ois koluttu läpi. Run! To anyone read this? Don't trust Cerberus. Ja kyllä mä en ikinä luottaa Cerberuksiin. Mä en tosiaan ymmärrä sellaista, joka tekis töitä Cerberuksella. Ihme, ihminen sellainen, tai tyyppi yleensäkin. Okei, eikö se ollut varmaan siinä? Pompataan tota noin niin... Tonne. Missä se alus nyt on? Se piti, tuossa on siellä. Yeah. Use. Let's go. Cortez. Fly like a man. Yeah. We're getting reports of continuing strikes against other cities on Benning. Cerberus still denying responsibility? Yes, and for once we're inclined to believe them gunning down innocent humans isn't their usual MO. Either way, the civilians down there have a chance now. We're solidifying the foothold and getting people out, then we'll move to liberating the rest of the planet. I hope we can say the same for Earth. One day, Commander. For now, we've got our work cut out for us. Carry on. Kieli, siinä taisi olla ilmeisestikin tämä jobi sitten. Saatiin yksi tehtävä alta pois, ja eikö vedetä vielä varmasti toinen tähän. Toinen tähän päälle, kato jopa vähän sen ehkä isompi. Isompi kvesti. Jos sieltä listalta, tai listaltahan kyllä varmasti löytyy. Category 6 after Eden Prime. Commander, Chief Engineer Adams would like to speak with you down in engineering. Jaa, okei. Mennään sinne sitten. Katsotaan, mitä hänellä on. Hänellä on mielessä. Varmaan jotain pitää löytää. Piti se ostaa joku juttu, mutta en mä... Good news on the installation of that thermal pipe you got us. It went great, brilliant. Much better than we expected. I told you it would. It gets better. While interfacing through our ezo capacitors, our Miss Daniels here had an epiphany. I wouldn't go that far.
She and Donnelly deduced some theoretical improvements to our capacitor design. Edie and I ran with it and documented our conclusions. Our core is too compact to apply our theories, but it could help the Crucible engineers. Give the word and they'll send the plans their way. Do it. Aye, aye. Well done, everyone. Yeah! Eli ilmeisesti me oltiinkin ostettu sitten se joku juttu, mikä meidän piti. Viimeksi sanoin tosiaan mainitsin, että ei, sit kun menet käymään siellä, niin jos löydät sellaisen, niin tuukko sen tänne. Niin vaarassetti hieman kasvoi ilmeisestikin, ja tota noin, niin reputation ja sen kun satelee. Mulla rupeaa nenä vuotamaan ja rupeaa kurkkua kuivamaan kovasti. Lähtee tässä ääni. Mutta ei näitä häiritä. Otetaan tota noin, niin yhden tehtävän verran. Mä voisin kyllä itse sake jotain. You got, sanoksi no new messages vai you got new message? En tiedä. You got mail. Katsotaan. Hei! Lira, I need to excuse myself away from... Okei, okay. Ensi kerran kun siitä oli, take a break. Garros. R at R. Okei, okay, Mirandalta, yeah. Lady Miranda, she have black and white like a panda. Sitähän tuli hoettua kakkosessa aika kovaa. Siis ei spurman something gonna crack the citadel. Okei, okay, eli citadelis nyt tapahtuu, memorial. Joo, okei. Okay. Elikkä Citadelis nyt on hirveesti happeningi. Kaikki tapahtuu Citadelissa. Me ei mennä sinne tosi vielä, vaan me tehdään joku tehtävä. Tehtävä tähän väliin. Katsotaan, mitä siellä on tarjolla meille. Onhan sillä tarjolla vaikka mitä. Mass Relay löytyy täältä. Eikö? Kyllä. Wow. Enter the system. Käydään kattoon, eli se nyt on kondiksessa. Cerberus Fighter Base. Mm. Citadel, Asari Colony. Find ex-Cerberus Science. Tuokin oli aika sellainen top priority, eli tota noin, niin... Otetaan tää nyt näyttäisi olevan tällainen sivutehtävä kans, eli vähän Cerberuksella lyödään vähän turpiin niitä. Ja se ei tiedä, ei, kyllä se löytyy täältä. Jei, Noveria. Mä oon ollut täällä ennenkin. Enkö vain? Noveria. A small frozen terrestrial world. Ykkösessä eikä me oltu Noverialla. Oltiinko? Mitä? Kuulostaa tutulta. Mä käyn hakemassa jotain juotavaa, niin niistä nenäni tulla sitten takaisin. Ihan random juttu, mutta sen siitä saa, kun on pikkasen ruosteessa. Eli kohta puoli tulla takaisin. No joo, täällä ollaan ja mukana tuopillinen vettä. Saadaan pikkasen suuta kuivaksi. Ei, what? Joo, hieman kostuketta kurkkuun. Ehkä näinpä mieluummin. Land Noverian. Ihan käsittämätöntä touhua. Toimi viimeksi ihan hyvin. Mä otan kyllä tällä kertaa kuitenkin Garros James, koska siis Jamesista täytyy sanoa, että siitä on kasvanut. Mä alkuun vähän haukuin aika pahasti, se vaikutti niin siis stereotyyppiseltä sotilashahmolta kuin ollaan voi. Mutta sillä on tullut ihan hyvä tausta kyllä. Mä itse täytyy sanoa digaan. Jopa ehkä yksi suosikin hahmoista tässä tota noin niin kolmos Mass Effectissä tähän mennessä. Ne menee nuo aseistut. Herranjumala. James. Sulla on kyllä hauista kesyttää tällainen. Tällainen tyki, ei kookki. Lyödään sulle vähän siihen, kato paukkuja. Saat vaikka tosin piercing modin. Ja extended barrel. Saat kato kunnon jytkyn tästä niin sanotusti. Haulikko. Spike thrower. Mietit, onko...
Kyllä sä oot otettu Claymore, se näyttää tosi hyvältä. Tai... Ja vittu, antaa olla tuo, aivan sama. Et mä en oo koskaan nähnyt, että niin käyttäis sitä. Mä voin sen valita kyllä käskystä. Commander, the enemy has a strategic advantage in this sector thanks to the fighter squadron facility you're about to attack. We want to seize it, but their air defenses are too strong for a frontal assault. Losses would be too cost prohibitive. How do you want me to handle this? Go in the back, bring down their defenses so we can send in the troops. Good luck, Commander. I have visual contact. There's a small platform above the main landing pad. I can drop you there, but it's gotta be now. Let's do it. Yeah, buddy. Cortes, kaikki luottaa suhun. Kyllä ei ole lumiplaneetta. Siis ollaan me täällä. Tosiaan ykkösessähän me ollaan Noveriassa oltu. Niinhän se menee. Oi, korkea pudotus, mutta Shepardin jalat oli kondiksessa. Heti lähti käyntiin, ei kerennyt kissaa sanoa, niin tulee näitä tykinruokaa täältä. Sitten varmaan jonnekin suojaa voitais lähteä katsomaan jonkunnäköistä pientä, minkä takana olla. Kuka siellä nyt on? Garrus on nyt jo maassa. Come on, guys. Yrittäkää nyt hieman nelon. Mä yritän flänkätä tällä ketään. Mitä te sinne? Joo, ei voi käyttää cooldownin aikana joku heti granaatilla. Ai että, tää meni niin nappiin. Näikkö te? Kyllä kaikki näki. Miten krediittejä otin tynnyristä? Siis multiplayerihän me ollaan kans täällä. Tämähän on multiplayer-mappi. Nyt tuli muuten mieleen kans. Samantien iskosti. Iskostui muistiin tällainen, että tätähän otettiin. Niin siinäkin jaksossa tosiaan, tai siinäkin. Ainut mitä mä oon multiplayeria pelannut, ai että. Yeah, buddy. Se on niin varjo. Onneton heitto, etten sanois. Sit siinä. Ketäs mennä tampuu siitä? Mä en tiedä. Tää on taktisen näköistä tää mun liikkuminen. Siitä menee niinku... lipas turhaan ja booyah! Tuut liian lähelle. Tärätän päähän heti. Ei siinä muu auta. Datapadista napattiin kreditit kans. Panokset mukaan. Joo. Otanpa saveä. Mä en voi tallentaa. Miksi mä voin? Painanko mä oikeeta nappia? Se onko se F5? On se F5, mutta en tiedä. Lisää kredittejä. Reach Command Center, joo. Ja se on tuolla seinän toisella puolella. Keep your eyes open. We're getting close. Got your back, boss. Experience. No jotenkin periaatteessa voisi säästää, jos tulee meillä nyt on 7 medikeeliä, että kyllä nyt varmaan näillä pärjätään. Heti tulee sellainen löylytys, että alta pois, mutta niin tosiaan säästää noita, koska niin niitä saa mitä 170 vai 150 experiencea saatiin tuosta äsken, me ollaan taas tuota ulkona. Niin se jokseenkin on turha kerätä se, kun sitten taas voisi venata, että ottaa pikkasen hittiä jostain. Ja niin... Ei luovet nämä. Ja tulee sitten keräämään medikeelin muodossa. Nyt
Okei. Joo, tämänpäs näyttää. Jaa. Ei sitä oo. Ei. On. Okei. Damn it. This'll take a while. Commander, you've got enemies inbound and we can't wait. Someone's gotta get those defenses down ASAP. Garrus on mun mielestä varmaan parempi tekniikka kuin James. Garrus, make it quick. On it. Be ready, Commander. You're gonna get swarmed. Yeah, buddy, antaa tulla. Antaa tulla. To minimum safe distance. No problem, Cortez. Get out of there. We'll wait for your all clear, then relay to the strike force. Warning, warning. Security breach. Okay. Couldn't be avoided. Bring down the defense. We'll worry about that later. Kyllä hirveä niinku näyt tonne mitään, mutta ampuu vaan tollasen granaatin, niin ehkä se... Jee, vittu kuolleita vaan siellä. Pitäis munkin vaihtaa tota noin, niin... Saatana, tuutte kiilipienen kans tänne. Tää on mitään keskiaikaa, perkele. Meillä on luodit. Luodit, jotka menee läpi niistä. Eeppinen rynnäkkö. Shepard, it takes two to authorize shutdown. Okay, okay, okay. Defense system deactivated. Level up! Boya! Establish contingency defenses. Clear the landing pad. Deployment to the landing pad, Shepard. And that's where we need to go. Joku saattais sanoa, että varmaan fiksumpi veto olisi tulla ylhäältä, ja mä oon, että ei joudun tekemään kyllä näin kanssa. Mä vaan tuli sanoa tänne heippaa, lähetän tota noin, niin... On the double! Helpompi tyhjätä ylhäältä alas kuin alhaalta ylös. Niinhän vanha sanonta kuuluu. En tiedä, onko se... Tuokaan. Ei, sit täydellinen väijytys meni pilalle, kun on lipas kesken. Vitu Nemesis, nuo onkin pelottavi tyyppejä. Pöyjä! Vittu, mitä nyt tulee tuolta silleen? Joo, no on täällä ylhäällä sit kaikki jonossa. Se on hirveä jono tuolla tikapuitteen alapuolella. Venäät, kukin pääsee vuorollaan tulemaan. Hyvä rynnäkkö. Sä hoidat sen. Älä mene sinne alas, siellä nyt on happeningia hirveästi. Engineeri, eli täällä jossain oli, siellähän nyt on tietenkin keretty pistää jo. Turretti pystöön. Jaa, sit lähti ranaatti vähän huono hetken. Cortez, I read you. Come in. An Atlas, terrific! Give it everything you've got. Whoa! Kato, tässä oli nyt koneita sen verran, että saatiin Atlaskin liikkeelle. Affirmative. Oh shit, oh shit, oh shit. Ta-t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 a. On ihan varma, että tuossa on tuolla selässä se viikko. Te ei anneta se häiritä, missä oli viikspotti. Kuhan räiskittää ja räjähtää. Boom! Kas näin. Anyone wounded? Just the usual minor flesh wound. Vitun tyynestä. Copy that, Lieutenant.
Experience 100. That's it. That's it. Saatiin se hoidettu alta pois. This was a major victory, Commander. A crippling blow to Cerberus operations in this sector. Now all we have to do is maintain control of the facility. Cerberus won't make that easy. And we won't make it easy on them. Thanks to you, we can use their own defenses against them. Tell your team they did good, Commander. You should be proud. Thank you, sir. That's all. Hack it out. Ai että, kun tuli positiivista palautetta. Se on mukava saada aina hommista. Krediittejä ropisee, vaikka mitä ropisee, kokemusta ropisee, leveli kiintaisi tulla tuosta tehtävän aikana ja näin päin pois. Nyt lopetellaan tällä kertaa tosiaan sitten tähän. Mä katsoin, sen verran on varmaan pelattu ja tästä kohta puoli. Niin, joutun kanssa töihin sitten piahkoin lähtemään, mutta ei sen kummempaa. Pikkasen tosiaan tällainen ei juonellisesti etenevä pelailu, mutta koittaa nyt vähän niin kuin tässä aika lailla taukoa ollut, niin saada tää vireys takaisin, niin ei tuhlata pääjuonta tähän vireyden hakemiseen, vaan niin vähän sivutehtäviä ja dialogia ja näin päin pois. Ensi kerran kun pelataan, niin lisää dialogia luultavasti. Mennään Citadeliin, siellä on kaikki. Siellä on ihan kaikki tällä hetkellä. Siellä on Mirandat ja Ashlyn pitää joku puheet pitää ja kaikki sanoo, että Garrus haluaa tavata ja kaikki haluu baarissa ja Jack on siellä ja wow, siellä on ihan jokainen. Käydään Citadelissa pyörähtämässä, katsoa mikä siellä tosiaan, mitä porukka haluaa tai millaista settiä luvassa. Ja sen jälkeen voitaisiin ruveta sitten joko Asarit tai Quarianit, niin lähteä katsoa, että millainen tehtävä anti sieltä tulee. Plus sitten, että entiset Cerberus, tiedemiehet, niin käydään kanssa se katsomassa, että mikä juttu se on. Mutta sellaista tosiaan ensi kerralla. Siis viikonloppuna kerkeä. Huomenna taitaa olla taas sitten, tai siis tänään varmaan perjantaina varmaan kiirus, ettei kerkeä pelata. Mutta viikonloppuna pitää pelailla lisää. Sitten olisi tosiaan Morrowind ja Scratches ja vetäsen varmasti kans viikonlopun aikana. Sekä sitten sunnuntain striimi. Josta en varmaan, no en tiedä, jonkunnäköisen, siitä nyt mainittiin tuosta sunnuntai-striimistä, ja se siellä livestream-sivullakin pyörii mainos, NS-mainos, tai siinä ruudulla lukee ajankohdat, että näin, ja varmaan tiedotteen, ja ehkä kun pienen klipin saatan kyhästä vielä, että porukka sen sitten muistaa, mutta tosiaan ensi sunnuntaina, eli 10. päivä, 6. kello 17.00 pelaillaan sitten suoravirtauksessa, mutta, ja tätä tullaan varmaan sitten ensi alkuviikosta pelaamaan sitten lisää, mutta ei mitään Morrowind Scratches ja sen semmoista tulossa nyt sitten seuraavaksi. Kiitoksia paljon seurasta, minulla oli Merkur, tämä oli pieni palanen Mass Effect 3, ja tosiaan ensi viikolla otetaan sitten uusi erä tämän kanssa. Ei muuta kuin oikein hyvät jatkot kaikille, ja se on moi moi moi!